Hyvää päivää, ja joku saattaa miettiä, että Tuba, ja oot sä menettänyt järkes, ja sitten me vastaan, että me menetin sen kauan aikaa sitten. Nimittäin tänään katsotaan sitä, että miten käännetään tekstiä Paintissa, koska siitä on ollut erittäin paljon niin kuin keskustelua, ja se on vähän meeminä, niin sä kirjoitat jotain hienoa. Kirjoitat jotain tosi hienoa tänne Painttiin, ja sitten kun sulla on valmiina tämä sun teksti, niin se otat tämän valinta-alueen, eli sen mä tekaan aloituksia, sieltä otat tämän A:n ja kirjoitat tänne, mutta sitten kun sä oot valinnut tämän, niin se niin kun otat tämän tekstin tästä itelles, ja kun se on siinä, sä voit liikutella sitä, ja jos sä pidät shiftia pohjassa, se skaalaa sen, se ei nähtävästi toimi täällä, Ctrl-Z pohjassa, eli otatte kontrollin ja Z:n, niin se palauttaa se, jos teet joku virhe sille, että voi ei, ja nyt se on tuolla, niin sen saa palautettua tähän tyyliin takaisin tänne. Niin se otat tämän teksti, mikä sulla on, se menet tänne muuta kokoa kohta, joku voisi sanoa, että kierrä kohta, mutta tältä sitä saa vaan kierrettyä tällä tavalla, ja tämä ei ole se, mitä me halutaan, niin me mennään tänne, ja sitten te kallistatte tätä, niin sitten kallistetaan, otetaan nyt vaikka tähän 20 astetta, ja tähän toiseen myös 20, ja sitten jos saatte käännettyä sitä tälleen hienosti, tämä oli nyt vähän radikaali, mutta sitten jos te haluatte mennä takaisin, niin te laitatte miinus 20 ja miinus 20 tähän tyyliin, ja se pitäisi olla aika lailla takaisin samalla tavalla, mutta tämä on paintti, niin tämä ei toimi kauhean hyvin, ja sitten kun teillä on tämä teidän hieno juttu tässä, ja te voitte lähteä vaikka vähän suurentaa sitä tähän tyyliin, ja tästä tulee vähän pikselöity, mutta siis helpoin tapahan korjata tämä pikselöityminen tässä on sillä, että ostaa Photoshopin senkin halpa. Okei, anteeksi, mie tiedän, mie itse asiassa taisin vähän niinku varastaa tämän vitsin yöltä englantilaiselta YouTubettajalta, ja mun hyvin pahoillani siitä, mutta helpoin tapa korjata koko asia on siis vaan painaa tästä, koska täältä ei saa sitä, niin laitatte tänne vaan isomman fonttikoon, mitä tämä sallii. Laitatte sinne 100 lifehacks. Ja jos se ei tyydytä, niin 200. Sitten kirjoitatte uudestaan WoW, olen hieno ihminen. Ja sen jälkeen työ suurennatte sitä aluetta, missä se... Se oli äsken mies, mutta nyt me ollaan hienoja ihmisiä, koska tasa-arvoja ei voi ottaa vain yhtä sukupuolta tähän ja kaikkea muuta. Mutta sitten kun teillä on tämä teidän koko homma tässä, ja te voitte tehdä siitä ison tai haluatte, ja voitte vaihtaa fonttia, jos tulee semmoinen fiilis. Me nyt menen suoraan Arialilla ja laitetaan vähän tämmöistä hienoutta. Ja nyt kun tämä on valmis, mennään uudelleen valitse kohtaan. Otetaan tämä teksti. Sitten me vaan kierretään. No niin, muutetaan kokoa. Laitetaan 10 tällä kertaa tähän tyyliin. Ja siinä se on. Sitten voitte vaan, jos tämä on teistä vähän liian iso, tämä teidän teksti, mikä teillä on, niin te voitte pienentää sitä. Ja jos tuntuu tyhmälle, niin te voitte tehdä siitä tällaisen, tai sitten puolestaan tällaisen, ja sitten laitatte se jonnekin tuonne kulmaan, ja sitten piirrätte tikkuukon tänne paperille, ja sitten tuossa on jo valmiina toinen silmä, nyt sillä on monokkeli tuossa, ja sitten otetaan tämä, ja piirretään tähän, itse asiassa otetaan vähän isompi, piirretään tällainen tähän, nyt sillä on hieno monokkeli, ja sitten se kulmakarva tänne, toinen kulmakarva, ja laitetaan sille silmä tähän, ja sitten laitetaan se hymyilee, ja sitten paljastuu, että se oli pikku lapsi, ja näin, ja sitten se sanoo tämän, ja tällä sitten työ voitattekin jonkun lapsijutun, ja päihitätte jotain, ja olette hienoja ihmisiä, mutta joo, tässä oli tämä tutoriaali, ja nyt... Te voitte lopettaa Discordissa yksityisviestien laittamisen siitä, miten Paintissa kierretään tätä. Me on jostakin syystä saanut järkyttävästi, me en tiedä. Me tiedän, että täällä on henkilöitä, jotka systemaattisesti pelleilee minun kustannuksella, mutta nyt teidän ei tarvitse spämmiä minulle sitä, miten ihmeessä teksti kierretään Paintissa. Hyvästi. Ja vaikka tänään tai huomenna tulee Minecraftia, alkaa huoliko siitä. Oi pojat.